No nyt onkin puhuttu paljon, että tämmöisen sotilaallisen varautumisen rinnalla pitäisi kehittää tämmöistä yhteiskunnan resilienssiä, niin ihan katsojillekin, että mitä tämmöinen resilienssi tarkoittaa? Resilienssi on niin kuin sietokyky tai kestokyky, eli se on tavallaan se, kuinka paljon pystytään ottamaan vastaan vastoinkäymisiä kuitenkin siten, että meidän toimintakyky ei kärsi. Eli kun, kun tai jos ollaan kriisissä tai vaikeissa ajoissa, niin on tärkeää, että pystytään elämään sitä arkielämää mahdollisimman normaalisti ja että yhteiskunta toimii norm mahdollisimman normaalisti ja kaikki toiminnot tapahtuvat ja kaupat ovat auki ja ihmiset pääsevät lääkäriin ja valoissa palaa, palaa tai sähköä saadaan, saadaan valoihin ja koteihin ja, ja ö, mitä paremmin tämä toimii kriisitilanteessa, niin sen parempi on sitten se resilienssi. Tämän eteen voi jokainen itse tehdä töitä muun muassa siten, että pyrkii varaamaan kotiin vähän ylimääräistä sapuskaa. Suositus on, että kolmen päivän tämmöinen kuivamuona tai muu ruokavarustus jokaisen kotoa löytyisi, että jos tulee joku yllättävä tilanne, että ei vaikka päästä liikkumaan minnekään, niin sitten ei tule sitten nälkä. Ja tällaisin toiminnan, totta kai sitten <coughs> yhteiskunnan tasolla, niin täytyy tätä resilienssiä rakentaa siten, että on kahdennettuja järjestelmiä ja että tietoliikennekaapelit ja sähköjohdot eivät toki pelkästään yhdestä. Että jos joku yksi pio napsastaan poikki, että sitten isot alueet jäisivät pimeäksi, vaan pyritään niin kuin kahdentamaan tai moninkertaistamaan esimerkiksi näitä näin, niin, se tuo sitten sitä resilienssiä. Että kaikkialla ei näin hyvin asia ole, mutta että siihen pitäisi pyrkiä.